sekunnin kyltti ylös. Ja sitten mennään. Kuka on päivän voittaja? Nisula näyttäisi olevan kärjes. Siitä tulee porukkaa vähän niin kuin sieltä täältä. Takala tulee. Takala kakkosena. No ainakin nyt ruvetaan menemään vähän pitkin laitoja, mutta hienosti mennään. Elikkä Nisula, Takala, Lempone, Maatikainen vähän tartuksissa tuolla sisäsyrjällä. Nisula tulee niin kuin pilven laitaa. Takala peräs. Hyvin mennään ja Lempone. Hei, Nisula on kärjes. Nisula takala Lempone, Laatikainen. Nyt Juha tulo hyvin sieltä. Hyvä luisulinja, läpät seljällänsä. Ei oo muuta kuin pitää ja päästään. Laatikaisella pikkuusen meni into, kun tarttuu tuonne sisäsyrjään. Takala. Nyt pikkuisen pitäis Lemponen. Nyt on liian tasaisilla välillä, ei saada oikein kunnon kahina aikaa. Nisulalla hyvä vauhti, hyvä linja. Takala ei saa aivan kiinni. Ja sitten lähdetään viimeiselle kierrokselle. Nisula ykkösenä hakee ohituspaikkaa. Takala, ei, nyt Nisulan peli pelattu. Ilari Takala tulee ykkösenä. Lemponen kakkosena, ellei Lemponen jäänyt sinne omat kuvionsa tekemään. Ja näin Laatikainen nousee. Viime metriillä pääsi ohi. Tää ei kuvi, tää ei kuunnelma.